Joo, kuuluuko? Joo, hyvä. Tosiaan mun nimi on Juhana Rantavuori ja tosi hienoa saada täällä paikalla ja omasta puolesta kanssa ollaan kaikki tervetulleeksi. Ja tosiaan aion puhua tänään ekspansiivisesta oppimisesta ja erityisesti kontekstina on yhteiskunnalliset liikkeet. Ja tämä Saaran puheenvuoro ennen minua oli tosiaan mielenkiintoista, vaikka mä oon tällä hetkellä tutkija ja väitöskirjan tekijä, niin mulla on myös oma tausta luokanopettaja ja tunnistin hyvin sieltä nämä, rupesin tuossa itsekin raapin päätä, että mitäs mediakasvatusta siellä tosiaan oli ja kieltämättä aika vähäistä se on ollut ja itse ihan tässä työni kauttakin oon huomannut, että kyllä se tarve pikemminkin on lisääntymään päin. Ja otsikko nyt on vähän eri, kun tämä on tosiaan tämä meidän hankkeen nimi, joka on oppiminen tuottamissa yhteiskunnallisessa liikkeessä, mutta ekspansiivista oppimista tosiaan aion puhua teille ja näistä, myös näistä liikkeistä. Ja vielä sen verran, että tosiaan itselläni ei ole erityisesti taustaa mitenkään mediakasvatukseen, mutta koitin vähän linkittää tähän myös semmoista niin kuin mediaan liittyviä teemoja, mutta ehkä enemmän mun painopiste on tässä esityksessä on nimenomaan oppimisessa. Ja tosiaan meidän hankkeen johtaja on professori Yrjö Engström, ja tämä on Helsingin yliopistolla ja kasvatustieteen tiedekunnassa tämä meidän tutkimushanke. Ja mun lisäksi kuuluu tähän meidän hankkeeseen toinen tohtori kouluttava Kukka Ranta ja sitten maisterinopiskelija Mikael Brunilla. Ja sitten meillä on myös ulkopuolisia asiantuntijoita USAsta ja Briteistä mukana. Tämä on tosiaan hanke, nelivuotinen hanke loppuu tässä tämän vuoden lopussa Suomen Akatemian rahoittama ja on osa tulevaisuuden oppiminen osaaminen tutkimusohjelma, joka taisi aika hyvin linkittyä tähän teidänkin teemaan. Tai oliko nyt osaaminen ja tulevaisuus, jos oikein muistan, tämä teidän päivän teema. Että tämmöisten asioiden kanssa painiskellaan muuallakin ja näitä kovasti mietitään. Ja ihan nopeasti tämmöinen slaidi, joka vaan lyhyesti kertoo kaupunkiaktivismin tutkijat Pasi Mäenpää ja Maija Fäenle on tutkinut paljon tämmöistä kansalaisaktivismia. Tässä on selvästi on tämmöinen muutos tapahtumassa, että meillä on tämä perinteinen järjestömäinen niin sanottu kolmas sektori ja nyt on tulossa enemmän tämmöinen uuden tyyppinen aktivismi, neljäs sektori, jolle varmasti teidän kannalta mielenkiintoista on aika keskeistä just nämä erilaiset uudet teknologiat, somen hyödyntäminen ja ikään kuin tämmöinen liikkuminen hyvin niin kuin voisiko sanoa joustavasti face to face taas sähköisiin medioihin ja myös tämmöinen tietynlainen voisiko sanoa ei niinkään, että järjestäydytään tiukasti yhdistyksiin ja tehdään virallisia organisaatioita, vaan enemmän tämmöinen vapaamuotoinen, mikä vaikka joku Facebook mahdollistaa helposti, kootaan sinne ihmiset ja aletaan tehdä projektimaisesti jotain asiaa, mikä kiinnostaa ja niin edespäin. Mutta mä en nyt sen kummemmin käy tähän, luettelen näitä, mutta ehkä tämä kuvaa tätä muutosta missä tässä ajassa ja mitä on ehkä nykyään se osallistuminen, mitä on yhteiskunnalliset liikkeet ja ehkä miten ehkä nuoret ihmisetkin haluaa nykyään osallistua, mikä se osallistuminen muuta. Varmaan on monen tyyppisiä. Meillä on ravintolapäivää, meillä on siivouspäivää, on erilaista kaupunkiaktivismia ja niin edespäin. Mutta tosiaan sitten kun mennään tähän meidän omaan hankkeeseen, niin me tosiaan analysoidaan oppimisen luonnetta ja mahdollisuuksia tuottavissa yhteiskunnallisissa liikkeissä. Ja oleellista on, että se, tosiaan se liike ei ole mikä tahansa, vaan se nimenomaan, siinä on päämäärä ja se pyritään voisiko sanoa muuttamaan maailmaa, tehdä maailmasta parempi paikka. Ja nämä on myös merkittäviä areenoita oppimiseen, ja jossa se ajatus on nimenomaan käynnistää muutosta ja edistää muutostoimijuutta. Ja muutostoimijuus viittaa tässä semmoiseen ihmisen omaan aktiivisen osallistumiseen. Tehdään itse, että on tämmöistäkin metaforaa käytetty, että siirrytään demokrasista duokrasiin. Eli tehdään vaan, ei mietitä. Just do it, ja jos joku ehdottaa jotain, no sitten vaan toimeksi ja istuta kukkia tuohon liikenneympyrään tai muuta. Et ei jäädä miettimään, että onko se kiellettyä ja,
ja niin edespäin, ja onko joku, pitääkö kysyä viranomaista lupaa tehdä asioita, ja sitten niin sanottiin mietitään sen jälkeen. Eli tämä kuvaa vähän tämmöistä ihmisten niin kuin aktiivista otetta ja osallistumista. Ja tosiaan tätä oppimista on tutkittu yllättävän vähänkin yhteiskuntaliikkeestä. Perinteistä oppimista on tutkittu koulukontekstissa, työelämässä, mutta tämä on sellainen areena. Ja tietysti se on sillä tavalla, että ihmiset ei mene näihin liikkeisiin oppimaan. Ne haluaa muuttaa maailmaa, mutta siinä sivussa he itse asiassa oppii paljon asioita ja se meitä kiinnostaa. Ja keskeinen tosiaan niin kuin teoreettinen vieteisköyhyys, meillä on ekspansiivinen oppiminen ja siihen liittyvä laajemmin kulttuurihistorian toiminnan teoria. Ja siitä mä puhun vähän enemmän seuraavaksi. Eli lyhyesti ekspansiivinen oppiminen, siinä opitaan jotain, mitä ei ole olemassa. Periaatteessa jotain aivan uutta. Ei ole välttämättä opettajaa, kaveria, jolle kilauttaa, kysyä, miten tehdään. Se tieto on ehkä siinä organisaatiossa, mutta joutuu itse sen luomaan, itse kehittämään ja miettiä, mistä on kyse. Eli tässä on kyse uusien toimintatapojen kollektiivista rakentamista, omaksumisesta, ja siinä ratkaistaan nykyisten käytäntöjen historiallisesti kehittyneitä sisäisiä ristiriitoja. Eli tyypillisesti monessa organisaatiossa ajan kautta alkaa ikään kuin muuttua se toiminta entistä monimutkaisemmaksi. Siinä tulee tarve niin kuin laadulliseen muutokseen, että asioita pitää tehdä aivan niin kuin uudella tavalla. Ja sellaisella tavalla, millä ei ennen tehty. Ja sitä usein siinä on mukana sen toiminnan aika voimakas kriisiytyminen, niin se on tietty pakko tulee. Että ikään kuin on oikeastaan jo pakko tehdä. Että se vanha, laitetaan sinne tänne laastareja, teippejä, yritetään pitää sitä hommaa kasassa, niin tajutaan, että ei tämä enää toimi. Nyt meidän pitää miettiä tämä meidän toiminta ihan uudella tavalla. Ja tämä on myös luontaista yhteiskunnan liikkeille. Vaikkakaan se ei ole välttämätöntä, että se niissä esiintyy ja kaikissa liikkeissä. Mutta sielläkin on tyypillistä se, että on usein joku hyvin vaikea kompleksi ongelma, vaikka asunnottomuus, mitä pyritään ratkaisemaan. Ja siihen pitää löytää aivan uudenlaisia keinoja. Ja siinä se on usein semmoista, missä niin kuin voisi sanoa, että ekspansiivinen oppiminen tulee kuvaan. Koska ikään kuin vastauksia ei ole suoraan olemassa. Ja ne pitää niin kuin yhteisöisesti löytää. Ja me usein puhutaan tärkeää käsite on meillä kohde, että kohde laajenee. Ja se voi olla esimerkiksi yhteiskunnallisen liikkeen kontekstissa se, että ihminen tulee mukaan vaikka liikkeeseen, joka pyrkii vähentämään asunnottomuutta. Ja saattaa, että hänellä on itsellä oma ongelma, hän tulee ajamaan omaa asiaansa. Mutta kun hän tulee siihen liikkeeseen mukaan, niin hän alkaakin ehkä ymmärtää sen laajemman kontekstin. Ja ehkä haluaa myös auttaa muita ja kokonaisuudessaan tehdä yhteiskunnassa työtä tänne. Tämä voi olla yksi esimerkki, näitä on tietysti hyvin monen tyyppisiä, mutta tällä tavalla esimerkiksi se ihmisen siellä ihan kohde muuttuu henkilökohtaisesti kollektiivisesti jaetuksi. Ja expansion oppimissa on tietyt vaiheet, joita käydään läpi ja se käynnistyy, puhutaan niin kyseenalaistamista. Eli se vallitseva käytäntö ensin kyseenalaista. Siinä on ikään kuin tämmöinen, voisiko sanoa, epämääräinen tarvetila ensin, että homma ei toimi, mutta se on semmoinen ikään kuin hahmoton. Ja sitten ehkä löytyy se joku kulma, usein joku yksilö, joka sen kyseenalaistaa, ja siitä edetään analyysivaiheeseen. Sitten aletaan tarkemmin analysoimaan sitä tilannetta. Ja se tilanne on usein se, milloin se itse asiassa se toiminta kriisiytyy aika voimakkaasti ja tulee tämmöinen tilanne, että koetaan, että ulospääsytietää ei ole, mutta toisaalta ei ole vanhaan paluuta. Että tässä käytetään semmoista kaksoissidoksen termiä, joka viittaa just tähän ajatukseen, että ollaan semmoisessa limbo-tilanteessa, että ei päästä eteen eikä taakse. Ja sitten siinä ikään kuin se vapauttava vaihe on tämä, mistä puhutaan uuden ratkaisun mallintamisesta. Se saattaa olla sellainen heureka-elämys, hei, tehdäänkö näin? Se on hyvin nopea idea, joka ei ehkä vielä valmis, ja sen takia siirrytäänkin seuraavan vaiheeseen, että sitä ideaa tutkitaan, koetellaan, mietitään sen mahdollisuuksia, ja sitten seuraavaksi siirrytään käyttöönottoon. Ja sitten tulee vielä prosessin arviointi, ja sitten se uuden käytännön vakiinnuttaminen. Ja tässä on tämä niinku syklin muodossa tämä sama ajatus, että ikään kuin ideaalisesti se noudattaa tämmöistä sykliä, että vaihe vaiheelta tämä oppiminen käy läpi nämä vaiheet. Mutta käytännössä, kun me ollaan tutkittu, niin ei ne prosessit näin kauniisti mene. Että välillä mennään taaksepäin ja välillä eteenpäin. Kaikki vaiheet ei välttämättä toteudu. Mutta me ollaan huomattu, että esimerkiksi yhteiskunnallisten liikkeiden analyysistä on aika hyödyllinen, koska usein siellä just
usein keksitään aivan uudenlaisia tapoja tehdä asioita. Että se rutiininomainen toiminta ei ole ehkä se kaikkein tyypillinen ja rutiininomainen oppiminen näille liikkeille. Ja tässä lyhyesti esittelen muutaman käsitteen, mitä nyt on ehkä vähän tuossa tullutkin esiin. Ensinnäkin on tämä muutostoimius, joka just viittaa tähän. Me nykyään puhutaan oppimisen tutkimus paljon niin kuin toimijuudesta. Että mitä se ihmisten oma toimijuus, mitä se osallistuminen on. Ja meillä se käsite on erityisesti tämmöinen muutostoimius, transformatiivinen toimijuus, joka just pyrkii oikeasti muuttamaan asioita. Se ei ole vaan semmoista mukavaa, että pannaan kansalaiset osallistumaan, vaan myös tehdään jotain, joka niin kuin ikään kuin muuttaa maailmaa. Sitten me puhutaan kriittisistä kohtaamisista. Se ekspansiivinen oppiminen usein liittyy siihen, että jos me ajatellaan yhteiskunnallisia liikkeitä, niin siinä on usein tämmöinen klassi, että törmätään hallinnon viranomaisten kanssa, ehkä muiden ympärillä olevan organisaatioiden kanssa. Ja juuri siinä kohtaa on myös samalla, vaikka se on ristiriita tai hankala tilanne, niin siinä on se muutoksen siemen ja se eteenpäin pääsyn mahdollisuus. Ja tämmöisen liikkeellä on myös tyypillistä tämmöinen vahva, että osallistutaan vahvalla henkilökohtaisella panoksella. Ollaan mukana sydänverellä, jopa jossain puolen maailmaa vaarannetaan omaa henkeä ja terveyttä ja uskotaan siihen asiaan. Että se on niin kuin sellainen hyvin voimakas henkilökohtaisuus. Toisaalta sitten neljäs kohta puhutaan, että usein näissä liikkeissä on se läsnä sekä voimakas lokaalisuus, paikallisuus, toisaalta liittyminen globaaliin toimintaan, laajaan, isoon kuvaan. Ja varmaan just nämä somet ja muut teknologiat mahdollistaa se, että samaan aikaan voidaan olla läsnä laajasti. Ehkä on muita liikkeitä muissa kaupungeissa, muissa päin maailmaa, löydetään niitä kanssa yhteistä. Toisaalta se paikallinen toiminta aina sitoo ja antaa sen päämäärän ja kohteen sille toiminnalle. Ja sitten viidentenä kohtana vielä puhutaan niin kuin jännitteestä spontaanin ja pysyvyyden välillä. Eli se liike saa usein myös voimansa siitä spontaanisuudesta. Tehdään asioita ad hoc, keksitään ideoita, ollaan ikään kuin avoimia uusille asioille. Toisaalta samaan aikaan vaaditaan tiettyä stabiilta pysyvyyttä. Mietitään Occupy Wall Street, missä se on, missä he ovat. Että mikä tuo sitten, mikä auttaa sen kuolemanlaakson yli, kun se kriisiytyy ensimmäisen kerran. Miten saadaan uusia jäseniä mukaan ja niin edespäin. Että näiden kahden puolen välillä, koska jos me korostetaan vain pysyvyyttä, niin sitten meillä on järjestö ja viralliset johtokunnan kokoukset, jossa istuu 5 ihmistä ja sitten se on siinä. Tämä jännite mun mielestä näkyy hyvin usein kun näitä liikkeitä tutkii ja pohditaan. Ja tosiaan meillä on tavoitteena kehittää tämmöinen teoreettinen metodologinen viitekehys oppimisen ymmärtämiseksi näissä liikkeissä. Ja ollaan tosiaan tässä akatemian ohjelmassa, jossa nimenomaan mietitään, että mitä nämä uudet toiminnan vaikuttamisen muodot on tulevaisuudessa. Ja sen vuoksi tähän pohjautuen meidän päätutkimuskysymys, missä olosuhteissa ja minkä mekanismien avulla tuottavat yhteiskunnalliset liikkeet voivat saada aikaan ekspansiivista oppimista. Ja alakysymyksenä meillä on 5 alakysymystä, jotka juuri nousee näistä samoista käsitteistä, mitä äsken esittelin, että mietitään, että mitä nämä liikkeet voivat opettaa meille juuri tästä muutostoimijuudesta tai kriittisistä kohtaamisesta, tästä henkilökohtaisesta panostamisesta, ja siihen liittyy riskinottaminen, nämä konfliktit, identiteetti. Toisaalta oppiminen, johon liittyy työvälineet ja samalla tämä kokonaiskäsitys sekä globaalista tilanteesta että sitten paikallisesta tilanteesta. Tässä on niin tämmöisiä monenlaisia jännitteitä ja vielä tämä spontaani ja kestävän toiminnan välinen jännite. Ja me ollaan kerätty tämä aineisto tämmöisen etnografisen pitkittäistutkimuksen keinoin seurattu näitä liikkeitä, on käytetty eri menetelmiä, haastatteluja, tapaamisia, tallennettu erilaisia tapahtumia. Sitten on myös katsottu liikkeiden historiasta kehitystä, ymmärretty, mistä he tulevat. Ja että se paljon selittää, siinä on tietysti erilaiset arkistomateriaalit ja muut asiakirjat. Ja vähän liikkeestä riippuen, meillä on 4 liikettä, mitä meillä on seurattu, niin yhdestä saattaa kenttäjakso olla sellainen 1 kuukautta viiva. Parhaimmillaan me on vuoden ajan seurattu yhden liikkeen toimintaa niin kuin aktiivisesti.
Ja tosiaan seuraavaksi esittelen nämä liikkeet. Meillä on 4 liikettä tässä hankkeessa aineistona, ja yksi on Suomesta, sanotaan Helsingin pääkaupunkiseudun toimiva Herttoniemen ruokaosuuskunta. Sitten on toisena liikkeen New York City Community Land Initiative, NYCLI, NICELY kutsuvat sitä, ja se tosiaan toimii New Yorkissa asunnottomuuteen pureutuva liike. Sitten on La Paz-liike Barcelonassa, Espanjassa, joka kanssa liittyy asunnottomaan sillä tavalla, että he pyrkii estämään häätöjä, mitä Espanjassa on ollut hyvin paljon tämän talousasuntokriisin puitteissa. Ja sitten viimeinen liike on tämä ABM-liike, joka toimii Etelä-Afrikassa, Durbanissa ja muissakin isoissa kaupungeissa siellä, joka on taas tämmöinen slummiasukkaiden asiaa ajava liike. Ja lyhyesti mä vähän esittelen nämä jokainen liike teille. Eli Herttoniemen ruokaosuuskunnan tavoitteena on luoda ruoantuotannolle jakelulle vaihtoehtoinen malli, jossa kaupungissa asuvilla on mahdollisuus saada puhdasta ja lähellä tuotettua luonnonmukaista ruokaa. Ja he samalla voi osallistua tähän viljelyyn ja jakeluun itse, nämä osuuskunnan jäsenet. Ja he vuokraa Vantaalta peltoa, jossa sitten osuuskunnan palkatut viljelijät niin kuin kasvattaa heille näitä vihanneksia. Tosiaan perustettu 2011 ja 200 jäsentä. Ja tässä heille mä esitän tämmöisiä lyhyisiä ehkä oppimishaasteja kullekin liikkeelle. Tässä tapauksessa, miten tämmöinen luonnonmukainen ruotunta, pienimuotoinen ruotunta voisi pärjätä tämmöisessä voimakkaasti tuettujen maataloustuotteiden isojen kauppaliikkeiden kilpailussa. Ja löytää tänne kestävä ruoantuotannon malli, jossa ei tarvitse tinkiä näistä omista tärkeistä periaatteista. Sitten meillä on tämä New Yorkin liike, on perustettu 2013 ja on ikään kuin tämmöinen yhteenliittymä, joka ajaa kodittomien ja asunnottomien asiaa. Ja heillä on tosiaan tämmöinen mekanismi, puhuvat tämmöisestä community land trusteista, joka ikään kuin säätiömuotoinen tapa ikään kuin ottaa tontteja markkinoiden ulkopuolelle ja saada sille pysyvästi niin kuin kohtuuhintaisia asuntoja synnytettyä sitä kautta. Ja heillä on tosiaan ehkä yksi maailman kalleimpia kaupunkeja, niin siellä on tosiaan tämä kohtuuhintaisen asumisen haaste on aikamoinen. Ja miten he voisivat tähän vastata, niin se on heillä iso haaste. Sitten on täällä PAH-liike, perustettu Barcelonassa 2009. Ja siellä on tärkeä toiminta tämmöiset yhteiset kokoukset muun muassa, missä autetaan näitä velallisia niin kuin heidän tilanteessaan, neuvotaan heitä. Ja tosiaan heillä on haasteena tämä, että miten saada ihmisiä sitoutumaan ja ajamaan oman asiakseksi myös muiden tapauksia. Miten se rakentaa sitä yhteisöllisyyttä. Toisaalta, miten saada pankit neuvottelemaan, auttaa ihmisiä, että pääsisi neuvottelemaan. Ja nyt tilanne muuttuu niin kuin usein. Nyt on iso pääomasijoitusyhtiö Blackstone ostanut ison osan näistä veloista ikään kuin itselleen. Nyt on taas entistä vaikeampia, missä on Blackstonein konttori jossain New Yorkissa aidan takana. Miten pääset neuvottelemaan heidän kanssaan. Ja viimeisenä liikkeenä on tämä slummiasukainen ABM-liike, perustettu jo vuonna 2005, ja he on saaneet aika paljon edistystä tässä slummiasukainen asiassa, mutta tosiaan nyt uusi haaste on, siellä on uusi hallinto, väkivalta on lisääntynyt, ja he joutuu taas etsimään uudestaan, että miten heidän toiminnan tilaa. Ja tässä on tosiaan ollaan tässä henkilökohtaisen panostamisen ytimessä, että siellä tässä liikkeessä valitettavasti myös ihmisiä murhattu ihan sen takia, että he on tämän liikkeen jäsen. Ja muutama lyhyt pointti liittyen näihin medioihin. Monilla on aktiiviset nettisivut, Facebook-sivut, käytetään muita kanavia. PAH-liike käyttää Twitteriä organisoimaan ihmisiä, esimerkiksi estämään häätöjä. On tämmöisiä lehtijuttuja käytetty. Monet haluaa pitää yllä tietysti lehtisuhteet sitä kautta saada. On käyty saada kuvaa pelejä. Ja mielenkiintoinen tässä ABM-liikkeessä laulu ja tanssi. Ehkä itsestä selvästi me ajatellaan tämmöistä, mutta heillä tärkeä sekä yhteisöllinen, mutta myös tiedon välittämisen tapa. Mutta on hyvä muistaa, että kaikilla näillä kasvokkain tapahtuvat tapaamista on niin kuin todella tärkeitä.
Eli asiat ei voi tapahtua vaan somessa. Käytännössä se edellyttää aina sitä, että jos halutaan syntyä jotain kestävämpää, niin se edellyttää, että itse asiassa aika paljon tämmöisiä henkilökohtaisia tapaamisia. Tässä ihan muutama vilaus vaan. Siis nyt on hyvä muistaa, että monet liikkeet käyttää näitä, tietysti näitä monia tapoja hyödyntää mediaa, mutta ruokauskunnan tyypillistä, että ne on saanut aika paljon niin kuin hyvää pressiä. Lehdistö on ollut kiinnostunut heistä ja on julkaistu paljon juttuja, se tietysti auttaa jäsenten hankimassa ja ylipäänsä siinä julkisuuskuvahallinnassa. Tämä Myglin-liike, täällä on mielenkiintoinen tapa, he käyttää sarjakuvaa opetusmateriaalina ja myös pelejä. Et tässä tapauksessa tästä nyt ei oikein saa selvää, mutta saa idean siitä, että tässä miksi yksinkertaisesti sarjakuvan avulla opetetaan, mistä on kyse tästä Community Land Trust-ideassa. Pahliike käyttää mielenosoituksia. Ne menee pankin eteen, teippaa täyteen julisteita, menee pankin sisään. Ja on siellä niin kauan, että suostutaan neuvottelemaan ihmisten kanssa. Eli joukkovoimaa hyödynnetään tässä mielessä. Ja tosiaan tämä mainittu tanssi ja laulu, niin tämä on yllättävän tärkeä. Näillä on myös tämä pukeutuminen. Tämän liikkeen toinen nimi on Red Shirts, punaiset paidat. Ja se tosiaan näki, kun me ollaan katsottu, mäkin olen nähnyt näitä valokuvia näistä heidän tapaamista, niin kaikilla on näissä sama poiskosan uniformu. Että tässä on tämmöisiä asioita, millä myös välitetään sitä yhteenkuuluvuutta ja ikään kuin sitä liikkeen jäsenyyttä. Sitten ihan lopuksi näistä odottavista tuloksista. Eli ajatuksena, että me tuotettaisiin uudenlainen viitekehys oppimisen ja ymmärtämisen tuottavissa yhteiskunnallisissa liikkeissä. Ja tosiaan me julkaistaan, meillä on useita artikkeleita työn alla ja tosiaan kaksi minun väitöskirjassa, tosiaan tämän toisen meidän tohtoropiskelijan väitöskirjassa käsittelee myös näitä liikkeitä. Ja tarkoitus olisi, että meillä olisi myös tehtäisiin kirja, missä koottaisiin sitten ikään kuin näiden kaikkien liikkeiden antia ja ehkä tämmöistä vertailevaa liikkeiden välillä. Sen takia meillä on tässä pyrkimys, että tässä on osallista diversiteettiä, että on eri maissa erityyppisiä liikkeitä, on kehittynyttä maata enemmän tämmöistä köyhempää ja niin edespäin. Ja ajatus on myös tämmöisen niin vuoropuhelun rakentamista yhteiskunnallisen liikkeen edustajien, erästä yhteisöjen, tutkijoiden ja niitä välillä. Ja me tässäkin voisi ottaa kantaa niin kuin tutkijan rooliin, että esimerkiksi meidän tutkijat, jotka on kerännyt aineistoa, ne on samalla osallistunut sen toimintaan, on kontribuoinut. Että me esimerkiksi Kukkaranta on meillä toimittaja, hän on auttanut heitä muun muassa media-asioissa ja niin edespäin, ja ottamalla valokuvia ja niin edespäin. Että se tutkijakin rooli ei koskaan voi tämmöisessä olla semmoinen, että sä ainoastaan vaan ulkopuolella observoit, vaan usein se, että jos sä haluat tehdä yhteistyötä liikkeen kanssa, niin ne kysyy, että no mitä sä voit meille, mitä sä voit meitä auttaa. Ja että se on oleellista, että siellä ei ole kukaan hengaamassa, kaikki tekee jotain. Kaikilla on joku rooli, että sen takia tutkijanakaan ei voi vaan niin sanotusti olla perinteinen tämmöinen observoijatutkija. Joo, kiitoksia. Meillä kommenttipuheenvuoron tulee pitämään KAVin apulaisjohtaja Leo Pekkala, jonka jälkeen areena avautuu myös muille kysymyksille ja kommenteille sen jälkeen. Mutta Leo Pekkala, ole hyvä. Kiitos Lauri, kuuluuko ääni? Hyvä. Kiitoksia Juhana erinomaisesta mielenkiintoisesta esityksestä. Tämä ekspansiivinen oppiminen on asia, jota kyllä olisi syytä vähän harkita ehkä enemmänkin monissa ihan meidän arkisissa askareissa ja niissä prosesseissa, joita me teemme, koska tämä liittyy juuri sellaiseen toiminnan kehittämiseen tavalla, jota me emme perinteisesti ole tehneet. Eli kyseen oman toiminnan kyseenalaistaminen ja ensinnäkin se isoin kysymys ehkä, mikä tässä on se, että hyväksytään se, että meidän pitää nyt oppia jotain, mutta me emme tiedä, mitä se on, mitä meidän pitää oppia. Ja näin kun pitkän kasvattaja- ja kasvatustieteelle opettajan kouluttajauran tehneenä, niin tämä on tietysti aika niin kuin mullistava ajatus monessa mielessä, että kyllä mä väitän, että meidän koulutus edelleen perustuu aika tiukasti suunniteltuun, tarkastikin suunniteltuihin suunnitelmiin. Me tiedetään kyllä, mitä me halutaan oppia tai opettaa. Ja nyt tässä me halutaan kääntää se prosessi vähän päinvastoin.
pohdin tätä Juhannan teemaa ja tuota, niin tätä esitystä, ja oikeastaan tässähän on kysymys myös niin kuin tämmöisestä niin kuin demokratian kehittämisestä, ja se on tietysti niin kuin yksi iso asia, johon me haluamme mediakasvatuksellakin vaikuttaa ja edistää tämmöistä toimivaa yhteiskuntaa, demokratiaa ja hyvää elämää ja taloutta. Nämä on niitä meidän johtotähtiä, jonka vuoksi me kaikkea tätä teemme. Ja tuota, lueskelin tässä sellaista tuoretta Leedsin yliopiston poliittisen viestinnän professori Stephen Colemanin kirjaa, joka on otsikoitu teemalla Can Internet Strengthen Democracy? Eli voiko internet vahvistaa demokratiaa? Ja jos mä tavallaan, tämä oli mun mielestä, siinä oli hyviä vastauksia oikeastaan niin kuin näihin haasteisiin, minkä parissa Juhana tekee tutkimusta. Ja tuota, siinä niin kuin Coleman oikeastaan tiivistää sitten niin kuin sitä vastausta myöskin sillä tavalla, että se riippuu aika lailla siitä, että millaista demokratiasta me puhumme. Eli haluammeko me edistää sellaista demokratiaa, johon me olemme tottuneet ja oppineet, jossa kaikki on hyvin strukturoitua, meillä on hyvin niin kuin pitkälliset prosessit, kuka pääsee vaikuttamaan ja millä tavalla, vai haluammeko me oikeasti myöskin edistää sen demokratian muuttamista, sen demokratiaprosessin muuttamista, myöskin demokraattisella tavalla. Eli arvostammeko me todellakin sitä kentän ääntä, mistä monesti puhutaan, sitä moniäänisyyttä, vai onko se vain sellainen poliittinen klisee, jota sanotaan? Eli tavallaan hän kääntää sen kysymyksen ikään kuin toisinpäin, että ei pidä kysyä, että voiko internet vahvistaa demokratiaa, vaan ensin pitää miettiä sitä demokratian olemusta ja sen jälkeen miettiä, millä tavalla se internet voi sitten vahvistaa sitä prosessia. Ja kun sen kääntää näin päin, niin mä uskon kyllä, että niitä mahdollisuuksia on ihan niin paljon kuin vain on näitä erilaisia toimijoita ja liikkeitä, joista joitakin esimerkkejä esimerkiksi oli tässä Juhanan esityksessä. Ja tavallaan se on niin kuin paradoksaalista, että me ajatellaan, että internet on tuonut meille niitä mahdollisuuksia tämmöiseen nopeaan, ajattomaan, paikattomaan kanssakäymiseen, kommunikointiin, mutta kuitenkin itse asiassa tämä Stephen Colemankin päätyi ihan samaan kuin mihin Juhana tuossa päätyi, että itse asiassa tämä niin kuin kaikki vaatii aikaa. Se vaatii keskustelua, se vaatii kasvokkain kohtaamista ja puhumista ja näiden asioiden työstämistä. Eli me voidaan käyttää erilaisia välineitä apuna tässä prosessissa, mutta ne eivät poista sitä sen tärkeyttä, että meidän ihmisten täytyy pystyä kohtaamaan ja työstämään yhdessä näitä asioita. Eli me tarvitaan myös aikaa. Ja siinä mielessä silloin sitten voidaan ajatella, että tietysti tällainen niin kuin, nyt heti vastaus, tai sitten se on puolen tunnin päästä jo liian vanhentunut ja kukaan ei enää huomaa sitä, niin sen tyyppinen kulttuuri itse asiassa ei välttämättä sitten edistä sitä varsinaista syvempää muutosprosessia, jolle me pysähdytä, anneta aikaa sille keskustelulle ja sille varsinaiselle muutoksen tekemiselle. Eli ei myöskään riitä se, että siitä pelkästään puhutaan ja tykätään ja jaetaan näitä, että jes, mahtava juttu, jos ei oikeasti olla valmiita tekemään. Ja tämä oli aika hyvä esimerkki, mitä sä sanoit, että tutkijakaan ei voi mennä sinne vaan niin kuin hengailemaan ja ihastelemaan, että onpa mahtavia prosesseja ja jakaa siitä hienoja päivityksiä, jos ei niin kuin oikeasti sitten anna jotain sille liikkeelle. No, me puhutaan paljon liikkeestä, mutta sitten mediakasvatuksessa puhutaan paljon myös yksilöstä ja yksilön vastuusta. Ja tämä on yksi sitten, tämä on ehkä toinen asia, jonka mä haluan tähän nostaa, että David Buckingham on viime vuosina kirjoittanut ja puhunut paljon siitä, että mediakasvatukseen on tullut sellainen tavallaan sellainen vähän huono piirre siinä, että me yritetään vastuuttaa yksilö ottamaan vastuu kaikesta siitä muutoksesta, mitä me tarvittaisiin yhteiskunnassa. Ja eli tavallaan me halutaan kasvattaa sitä yksilöstä mahdollisimman mediataitoinen ja medialukutaitoinen, ja sen pitää osata suojella itseään ja tunnistaa mainokset ja ymmärtää feikkiuutiset ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja se kaikki on sen yksilön vastuulla. Ja sen yksilön itsensä pitäisi niin kuin osata kaikki tämä homma hoitaa ja parantaa tämä maailma. Ja se on aikamoinen vastuuttaminen ja vastuullistaminen yksilölle. Nämä on kaikki sellaisia asioita, joita me haluamme niin kuin itse asiassa työssämme edistää, mutta ehkä meidän pitää sitten välillä miettiä sitä, että kenen tehtävä itse asiassa on myöskin sitten muuttaa näitä rakenteita, millä tasolla tehdään niitä päätöksiä, jotka vaikuttavat siihen, että miten nämä prosessit oikeasti sitten muuttuvat. Eli tässä tarvitaan myös sekä yhteiskunnallisia, taloudellisia että poliittisia päätöksiä ja muutoksia niihin rakenteisiin ja prosesseihin. Kaikki ei ole pienen yksilön vastuulla. Ja tämä on mun mielestä hyvä ja tärkeä viesti meidän myöskin muistaa tähän.
Oikeastaan näihin ajatuksiin haluaisin lopettaa. Kiitos, että oli hyvin inspiroiva puheenvuoro, ja tästä meille jää varmasti paljon miettimistä. Kiitoksia.